Hei ja tervetuloa tänne LPS-muotinäytökseen. Minä olen siis Sissi Leinonen ja minä toimitan teille nämä nyt sinne. Ensimmäisenä meillä on esiintyjänä nyt Jossu. Toisena meille esiintyy Vanessa. Kolmantena meille esiintyy Rusetti. Neljäntenä meille esiintyy Pipari. Viidentenä meille esiintyy Siiri. Seitsemäntenä meille esiintyy siis viimeisenä Ashley. Tässä oli siis LPS-muotinäytös ja nyt kutsuisin vielä yhden kerran kaikki osallistujat tähän lavalle. Tässä he ovat siis Siiri, Jossu, Vanessa, Rusetti, Ashley ja Pipari. Siinä oli siis LPS-muotinäytös ja jos tahtoo, niin tuonne alas kommentteihin voi kirjoittaa sitten jonkun osallistujan nimen, niin sitten voi äänestää häntä. Eli se on sitten, voi tehdä sillä lailla, että voi laittaa numeron tai nimen sinne alas. Mutta jos ei tule nyt mitään kommentteja, niin sitten ei myöskään kukaan voita palkintoa. Mutta toivottavasti tulee äänestäjiä. Hei hei!